Joo, tämähän poikkeaa kyllä niin kuin normaali asuinrakentamisesta ja rakennuttamisesta aika radikaalisti siinä suhteessa, että asukkaat itse on ollut aloitteentekijöinä ja tilaajina suoraan, että sitä kautta niin kuin väliporras on jäänyt pois ja tämä asukkaiden tahto on tullut suorana käytännössä arkkitehdille. Ja loppuvaiheissahan se oli sitä, että ihan jokainen asukas vuorotellen kohdattiin ja keskusteltiin. Ja tässä on 61 asuntoa, että se on tietysti, voi jo nopeasti laskea, mitä se noin tuntimäärällisestikin on tarkoittanut, puhumattakaan, että ne ajatukset on sitten siirretty papereihin ja suunnitelmiin. Asukkailla oli valmiiksi jo käsitys tästä yhteistilatarpeesta. Tähän poikkeaa ihan hurjasti normaalikohteesta sikäli, että tässä ei ole kyse vain asumisesta sinänsä, vaan elämäntavasta. Eli kyllä ehkä voi sanoa, että tänne on hakeutunut ihmisiä, joilla on myös niin kuin kaipuu tiettyyn semmoiseen kollektiivisuuteen ja yhteiseen tekemiseen. Tässä on sen lisäksi, että tämä ryhmärakennuttamiskohde, niin tämä on Jätkäsaaren uudella asuntoalueella ja poikkeuksellinen tontti, koska tämä on harvoja vapaasti seisovia rakennuksia täällä ympäristössään. Ja kaavoittajalla oli jo visio, että tämän pitäisi jonkin verran nousta ylemmäksi tätä muuta rakentamista. Ja että täällä oli tietty semmoinen kaupunkikuvallinen rooli, jota me haluttiin ja meidän pitikin toteuttaa. Arkkitehtinähän tässä ei voinut oikeastaan pysytelläkään täysin ulkopuolisena, että tässä oikeastaan ajautui ihmisten henkilökohtaisiinkin unelmiin ja toiveisiin, ja niitä sitten tässä on yritetty parhaalla mahdollisella tavalla ratkaista. Että arkkitehdin näkökulmasta tämä hanke on poikennut sikäli, että tämä on ollut muutakin kuin perinteisen pääsuunnittelijan tai arkkitehdin työtä. Että tässä on välillä toiminut psykoterapeuttina ja kallonkutistajana ja tsemppaajana ja lohduttajana ja kaikkia mahdollista. Että tässä on joutunut myöskin emotionaalisesti enemmän likoon kuin mitä normaali suunnitteluhankkeessa joudutaan. Ainakin mä ajattelen sen niin, että jokainen asukas on ollut valmis luovuttamaan ostamistaan neliöistä tietyn osan yhteiseen hyvään. Ja et voi sanoa, että tämä on siinäkin suhteessa niin kuin asukkaiden yhteistä kollektiivista tilaa. Se on toimiva ajatus ja sitä kautta varmaan jokainen, joka on investoinut pienen palan maata tähän yhteiseen hyvään, niin on saanut enemmän kuin menettänyt. Mä luulen, että tämä on niin kuin tulevaisuuden tapa rakentaa kyllä. Ja esimerkiksi tämä ruokailupuoli tuolla alakerrassa, sen niin kuin käyttöaste on ihan mieletön. Eli voi sanoa, että nämä kaikki yhteiset yleiset tilat on hyvin käytettyjä tässä talossa. Eli vaikka niitä on neliömetrimääräisesti paljon, niin yksikään neliö ei ole mennyt hukkaan.